Ekko Studios, Joo, Production Presents, minun hienot Walkdrogit, elikkä siis Alien West Predator. Lähemme Walkdrogista liikkeelle ja Walkdrogin liikkeelle totta kai lähemme ekaksi Alien Species. Näin. Joo, elikkä toi alku on ihan tuuhuuhaata, mä kelaan kaikki alut pois, jotta tulee, no, ehkä näin. Droniin sitten löytyy. Täällä on kuitenkin tiedätkö varmaan. Juttelen täällä suomeksi tai enkuksi. However, lähdemme Allenilla liikkeelle. Eli tämä ilkeä pikku sotilas, joka siis on hyvin ilkeä, siis brutaali, jos käytät oikein, huono, jos olet huono, mutta siis niinku, kun olet brutaali, niin olet brutaali. Eli voit siis, no niin, okei. Okay. Siis voit, tällä pystyt kävelemään seinillä. Tällä pystyt kävelemään seinillä, hyppii seinille. Tällä pysyt hiiviskelemaan vihollista taikka tappaa, sä pysyt täällä tekee kaikenlaista kivaa. Elikkä siis siviilit, jota mä voi myöhemmin laittaa facehackerin niihin, niin eikä joo, siis tosiaan, tulee siis hyvä. Tämä alin osa siis on, mä voin sanoa siis, että tää on siis badass osa. Siis voin sanoa, että siis se on matuus siis olemaan tosiaan brutaali tässä pelin aikana. Ja voitte nähdä mun muun muassa kuolla ehkä. Näette ehkä sen, ehkä ette nää riippuen vähän mun taidoista. En ole siis pelannut tähän aikaan Alien vs Predatoria. Mut nyt kun mä purkaan mun tunteisuutta, niin mä pelaan sitä. Pelaan sitä raivolla. Jep. Tuppas tänne vaan sieltä. Ja kun sanoin brutaali. Kuten mä sanoin brutaali. Yksi ruumis.
Elikkä siis. Escape is not an option for you. Please, don't try it again. Ja tauko on paikoillaan. Kiitoksia ensimmäisestä osasta katsomisesta. Saman tien tulee YouTubeen. Ja yritän jatkaa videojen tekemisiä ja näin poispäin. Leikko Studios kiittää ja kuittaa. Se on OK Voima kanssanne.